Ja tosiaan Alkol Oy:stä, yhdestä tytäryhtiöstä Alkol Teknistä, on tullut kertomaan teille siitä, että millä tämä työturvallisuus on otettu siihen jokapäiväiseen toimintaan mukaan ja millä tavalla tämä Granite-järjestelmä sitten tukee tätä meidän jokapäiväistä toimintaa. Alkol konsernista sen verran, että se on tällainen kansainvälinen teknisen kaupan ja terveydenhuollon monialainen konserni, jolla on pitkät perinteet, on vähän toistasataa vuotta vanha, ja saksalainen liikemies sen tuli Suomeen ja katsoi, että tänne tarvitsee perustaa tällainen maahantuontiyritys, ja silloin päätuotteet oli köysi ja terva, josta lähti liikkeelle, eli tuonne laivateollisuuden puolelle sitten oli tällaisia tarpeita, ja siitä sitten toiminta pikkuhiljaa on laajentunut, ja tällä hetkellä toimintaa kymmenessä maassa. On suomalainen perheyritys, ja se, että on aika laajatkin kansainväliset verkostot tällä hetkellä. Ja keskeiset nämä osaamisalueet on tosiaan tuo tukkujakelukauppa, sitten on noita tuontia toimituksiin vientiprojekteihin, ja sitten on laaja oheispalvelutarjontaa. Palveluliiketoiminnan osuus on kasvanut, eli pyritään tuomaan asiakkaalle sekä teknisiä ratkaisuja, mutta myös palvelua sen niiden ratkaisujen ympärille, eli sellaista elinkaariajattelua myös sinne asiakkaalle ollaan tarjoamassa. Katsotaan seuraavaksi vähän tarkemmin, että minkälaisia tytäryhtiöitä Alkol konsernissa on. Johtajana toimii Alexander Parkum ja hänen alla tosiaan nämä kuusi tytäryhtiöitä, joista suurin liikennevaihdollisesti on tuo Alkol Chemicals. Eli Chemicals on laaja kansainvälinen toimintaverkosto ja oma organisaatio kymmenessä maassa tuo kemikaaleja hyvin, hyvin laaja-alaisiin liiketoimialoihin Suomessa. Löytyy vesikemikaalia ja löytyy väripigmenttejä ja aika laajakin skaala. Sitten Alkol Diagnostics, hyppään nyt tuohon seuraavaan, eli laboratoriodiagnostiikan laitemyyntiä, maahantuontia ja myös palvelua niiden laitteiden puitteissa. Eli sairaalat ja terveyskeskukset ja laboratoriot on niin heidän niin kuin asiakaskuntaa. Sitten on tuo Alkol Pharma, lääke- ja itsehoitotuotteet sekä farmaseuttiset palvelut kuuluu Pharman tuoterepertuaariin. Sen verran voin sanoa tuosta kemikaalisesta vielä, että tosiaan, että heillä on kymmenessä maassa, niin on, osa on omia toimistoja siellä ja osa on sitten agentuuriperiaatteella toimivia pisteitä. Samoin kuin täällä Pharmalla on Suomessa ja Baltian maissa ja Skandinaaviassa on sitten omia pisteitä. Ja Alkol Technics, jota minä edustan, tarjoaa teollisuuden nosto- ja siirtoratkaisuja asiakkaalle. Eli siellä puolella löytyy näitä logistiikkakeskusratkaisuja ihan suurista keskuksista pieniin, ihan muutaman kuljettimen tai muutaman nostimen järjestelmiin. Sitten löytyy tällainen käyttövarmuuspalvelut, eli ollaan asiakastiloissa, annetaan asiakkaille palvelua ennakkohuoltotöissä sekä vikakorjauksessa ja myös tuotannon ylläpidossa. Tekniksillä on sitten lisäksi vielä tällaisia erikoisia tuotteita, joita tuodaan Suomeen. Osa on ehkä jäänytkin sieltä Hamman historian alkutaipaleelta, mutta sieltä löytyy esimerkiksi erikoismetalleja, eli puhdasta sinkkiä tuodaan maailmanmarkkinoilta ja jaellaan täällä Suomessa. Rautatietekniikkaa löytyy, ja siinä on sellainen aika mielenkiintoinen yksityiskohta, että muun muassa HSL-metrojen jarrut, ne on meidän niin kuin täällä Suomessa heille kauppaamia tuotteita, tai siihen liittyviä tuotteita niin meidän kautta. Ja sitten siellä löytyy tosiaan nämä nostimet ja nostoihin liittyvät komponentit, niin on tämä Alkol Techniksen tuoterepertuaarissa. Alkol Trehab on liikuntarajoitteisten kuntoutus- ja apuvälineiden myyjä, huolto ja neuvonta kuuluu heidän tuoterepertuaariin. Ja
Sitten on kuudentena on tuo Histola Products. Siellä on solidiagnostiikkaa lähinnä erikoistuneita laitteita ja niiden laiteratkaisujen tarjoamista sitten asiakkaille. Ja Histolabilla on huoltoverkostoa kaikkialle Skandinaaviaan ja Eurooppaan. Tuossa on vähän karttaa, mistä löytyy konsernin pisteitä. Pääkonttori on Espoossa tuolla Keränpysäkin luona. Muuten ollaan yritysostolla sitten tuolla Skandinaaviassa ja Baltian maissa mukana. Viimeisinä yritysostona suunnattiin tuonne Intiaan, jossa on Chemicalsilla muutama tukikohta ja jakelukanava nyt sitten sinne Intian markkinoille. Et se on sellainen pääavaus tuonne vähän pidemmälle sitten. Tuossa vähän tunnuslukuja yrityksestä. Viime vuoden lopussa noin 400 henkeä töissä. Ja henkilöstön määrä on ollut siinä viime vuosina siinä 400 luokkaa, joista yli puolet on Suomessa. Ja Alkulilla on tosiaan näitä muutamia laatuohjelmia, ympäristöohjelmia, ISO 9000 ja 14000 ykköset on tällä hetkellä. Ja muuten Alkul on rekisteröinyt tähän Suomen pakkauskierrätysrinkiin ja kantaa sitä myöten myös pakkauksista näiden hyötykäyttöön osalta vastuuta. Ja sitten tuo Chemicals on sitoutunut tuohon teknisen kaupan ja palveluiden yhdistyksen kemikaalikaupan pääsee vastuuohjelmaan. Ohsas 18001 tullaan sertifioimaan tämän vuoden syksyllä, eli siihen nyt ollaan pistetty ruutia paljonkin, että tullaan saamaan tuo sertifikaatti, ja siinä yhtenä tärkeänä linkki on nimenomaan tämä graniittijärjestelmä, jonka kautta tätä työturvallisuutta pyritään myös kehittämään jatkossa niin kuin hyvin pitkälle. Mutta sitten ehkä siitä työturvallisuuden kehityksestä, mitä tässä on tässä konsernissa tapahtunut viime vuosina. Varsinainen työtapaturmien seuranta alkoi aktiivisesti vasta vuonna 2008. Tosin, että sitä ennenkin ollaan oltu mukana meidän yhteistyökumppaneiden työturvallisuusasioissa. Muun muassa Itellä vuoden 2000 alusta ollaan oltu siellä heidän työsuojelutoimikunnassa sitten mukana. Ollaan päästy niin kuin ulkoisena, kun ollaan yhteisessä työpaikalla oltu, niin ollaan päässyt sinne mukaan. Mutta varsinaisesti tuo 2008 oli sellainen merkkipaalu, että sitten ruvettiin aktiivisesti sitä seuraamaan. Ja meillä on tällainen työympäristöraportti, joka kerää kaikki meidän mittareiden tunnusluvut yhteen raporttipohjaan, niin sitä ruvettiin aktiivisesti sitten tekemään tuossa 2010, eli siellä näkyy meidän tapaturmataajuusluvut, sairauspoissaolot, turvallisuushavaintoilmoitusten täyttö, kuinka paljon niitä tehdään, ja kokonaissairauspoissaolomäärät. Eli sellaista raporttia ruvettiin aktiivisesti tekemään, koska muutama meidän asiakkaista sellaista vaatii, ja me seurattiin tietysti asiakkaan ohjeita ja ruvettiin aktiivisesti niitä myös asiakkaille kertomaan, että avoimesti, että missä firmassa ja konsernissa mennään. Ja sitten 2012 oli toinen sellainen iso merkkipaalu. Käynnistettiin Alkol Teknikissä tällainen turvallisuuden ennakoiva johtamisprojekti. Huomattiin, että meillä on aika paljon pieniä onnettomuuksia, tapaturmia tuolla meidän kentällä sattunut, ja mietittiin tosiaan pitkään, tai muutama vuosi, että mitä niiden eteen voitaisiin oikeasti niin kuin tehdä oikein isolla kädellä. Ja päätettiin, että me yksinään ei välttämättä pystytä kaikkia komppaamaan, niin otettiin tuossa tuollainen yhteisprojekti Työterveyslaitoksen kanssa, ja se alkoi 2012 sillä, että tehtiin tällainen työympäristökysely, johon vastasi aika kivasti meidän henkilökuntaa reilu puolet, joka on niin kuin tällaisessa Alkol Tekniksin tyyppisessä huolto- ja laitetoimitusfirmassa niin aika hyvä vastausprosentti ainakin meidän mielestä. Niin saatiin aika kivasti tietää, että mitä työntekijät ja toimihenkilöt miettii työturvallisuudessa meidän firmassa. Ja sen ilmapiirikyselyn jälkeen niin tehtiin tuollainen haastattelukierros, jossa oli sitten meidän ylin johto mukana, haastateltiin vähän ja kysyttiin mielipiteitä, että mitä tämä ilmapiirikyselyn vastaukset, mitä ne oikein kertoo. Ja siellä otettiin myös tähän haastattelukierrokseen mukaan oli sitten myös työntekijöitä, jotka sitten antoivat oman kommenttinsa, että mitä nämä vastaukset sitten, niin mitä niistä pitää tulkita.
Ja sen perusteella sitten saatiin jo vähän skooppia, että missä meillä niin kuin on parannettavaa ja sen jälkeen tehtiin tuollainen väliworkshop, johon sitten osallistui henkilöstöstä niin sellainen reilu 20 henkilöä. Ja tehtiin sellainen toteutussuunnitelma ja mietittiin raportointimallia, millä tavalla näitä työturvallisuusasioita voidaan sitten raportoida ja mietittiin siihen hyvä käytäntö ja lähdettiin toteuttamaan silleen 2013 vuoden puolessa välissä. Ja sitten tuossa 2012 puolessa välissä ja 2013 keväällä oli sitten seurantapalaveri, jossa sitten katsottiin, että ollaanko me nyt oikealla polulla, ollaanko me lähdetty tekemään niitä asioita, joita ollaan sitten tuossa workshopissa, missä asetettiin tavoitteet, niin ollaanko päästy niihin. Ja siitä oikeastaan se jatkokehitys oli sitten se, että pidettiin, no oikeastaan ennen sitäkin pidettiin koulutuksia jokaiselle henkilöstöryhmälle, tiedotettiin niitä, millä tavalla asioita tehdään, raportoidaan, ohjeistetaan. Ja meillä oli sitten siinä vaiheessa niin meillä oli yksi sähköinen järjestelmä käytössä, johon turvallisuushavaintoja aktiivisesti ruvettiin kirjaamaan. Mutta se järjestelmä oli ehkä silleen ehkä pikkasen, voi sanoa, että ehkä helppo tai liian yksinkertainen, että se oli pelkästään se kirjaaminen tähän järjestelmään. Sieltä ei saatu mitään kunnon raportteja ulos, ei saatu oikeastaan seurattua eikä saatu niin kuin tällaista vastuutusta näille toimenpiteille tehtyä. Niin siinä sitten päästiin siihen, että meidän täytyy etsiä joku toinen järjestelmä ja siitä sitten katsottiin markkinatilannetta, mitä vaihtoehtoja on olemassa ja sitten löydettiin sitten tämä Granite-järjestelmä, joka vaikutti, että se istuu meidän toimintaa hyvin. Ja se, että miksi tosiaan tämä hankittiin, haluttiin ehdottomasti sähköinen järjestelmä, avoin järjestelmä sille, että käyttäjät pystyy katsomaan tehtyjä ilmoituksia myös muualta kuin pelkästään siitä omasta toimipisteestä. Ja haluttiin, että siellä myös on mahdollista käyttää tällaista ennakoivaa, eli tehdään arvioita riskeistä, tehdään kierroksia, josta sitten mahdollisesti niitä virhe- tai vaaratilanteita saadaan esille, niin se täytyy olla mahdollisimman avointa ja Granite vastasi myös siihenkin huutoon. Ja sitten niin haluttiin tosiaan päästä eroon näistä Excel-taulukkojen pyörittämisestä, koska tässä oli meilläkin vähän sama ongelma, mikä varmasti aika monellakin firmalla on, että taulukko on kaikkea tietoa ja sieltä yritetään sortata ja tehdä raporttia, mutta tämä Graniten kautta niin se on onnistunut pikkasen ehkä helpommin. Ollaan päästy nyt osittain eroon näistä taulukkojen pyörittämisestä. Ja tämä Graniten hankinta oikeastaan, se pohja oli hyvin pitkälle tuossa meidän tuossa yhteistyöprojektista, mikä Työterveyslaitoksen kanssa tehtiin. Sieltä saatiin jo sellaista hyvää aineistoa, mitä sitten räätälöitiin tähän Granite-järjestelmään hyvin istuvaksi, ja jotain räätälöitiin tehtiin, mutta ilmeisesti oli aika kevyt projekti siinä mielessä, että tavallaan se valmius tämän Graniten muokkaamiseen, niin se oli ilmeisesti kuitenkin aika vähäistä, näin ymmärsin ainakin, että hyvin helposti päästiin eteenpäin. Tosiaan alkuvaiheessa otettiin näiden turvallisuushavaintoilmoituksen lisäksi, otettiin tämä turvakierrosten raportointi tätä mukaan. Ja sitten myöhemmin tässä ollaan otettu tämä riskien arviointi, riskien kartoitus sitten myöhemmässä vaiheessa mukaan, jossa on itse asiassa meillä tänä vuonna tällainen meidän oma hanke, että pyritään tämä riskien arviointi nyt sitten jalkauttamaan kaikkiin meidän liiketoimintayksiköihin ja kaikkiin meidän näihin osastoihin. Tuossa vähän oikeastaan sitä lähtötilannetta, että minkälainen kehitys meillä on näissä työtapaturmissa ollut, että jos tämä neljä, oikeastaan viisi ensimmäistä vuotta, niin on ollut jostain syystä aika hyvä. Varmaan tuo 2010 taso, että se on lähtenyt sieltä vuosivuodelta alaspäin, niin se selittää varmaan sen, että työturvallisuudesta ollaan puhuttu. Ollaan otettu sitä aktiivisesti nostettu pöydälle, siitä ollaan rummutettu, että turvallista tekemistä täytyy ehdottomasti noudattaa, niin se varmaan selittää tuonne, että meillä on hyvä trendi tuossa oli. Sitten tuli tuo meidän projekti, pikkusen laski siitäkin edelleen, mutta sitten jotain tapahtui 2015. Tuli työtapaturmia, tuli lukumäärällisesti tuli paljon. Sitä ollaan tässä mietitty, että mikä tähän on johtanut, että tuo 2015 näkyy piikkinä tuossa meidän tapaturmien lukumäärässä, niin
ollaan pidetty sellainen johtopäätös, että se varsinainen tekeminen siellä kenttätasolla, niin se ei ole kuitenkaan mennyt vielä se korvien väliin, että se pitää olla turvallista. Eli se ei ole päässyt vielä sinne tavallaan niihin työsuoritteisiin niin tiukasti mukaan, että se olisi itsestäänselvyys kaikille, että työ täytyy miettiä ja ennen kuin lähtee tekemään. Ja sen takia varmaan tuo 2015 tolppa on tuossa vähän sellainen ikävä, mutta toisaalta se vähän herättää, että ei voi tuuduttautua siihen, jos trendi on hyvä, niin että voidaan jättää tavallaan vähän niin kuin jättää niin kuin tekemättä sen eteen enemmän ponnistelua, niin tuo herättää kyllä, ja nyt ollaan tämän vuoden alusta ollaan otettu ehkä toinen drive tähän hommaan, että pyritään niitä epäkohtia sitten kentältä huomioimaan ja työmenetelmiä ja työtapoja ja ympäristöä ehkä aktiivisemmin, mitä tässä aikaisempina vuosina ollaan niitä arvioitu. Tuossa näkyy se, millä uskotaan, että on vaikutusta varmasti näihin työtapaturmiin, eli niiden niin sanottu vaaratilanne läheltä piti ilmoitusten ja turvahavaintojen ilmoitusten tekeminen, niin siihen nyt ollaan kovasti satsattu. Luvut on aika pieniä, tämä on nimenomaan tämä Alcohol Technics, meillä on henkilökuntaa tällä hetkellä 150. Vähäisen niitä on tullut, mutta jokainen havainto on ollut erittäin tärkeä. Me ollaan saatu hyviä toimenpiteitä ja sellaisia, jotka on niin kuin ollut ehkä itsestään selviä asioita, mutta kukaan ei niistä ole ääneen puhunut, ja nyt ne on kirjattu ylös, ja nyt on ollut niitä hyviä käytäntöjä otettu sitten myös sinne jalkautettu muihinkin osastoihin kuin pelkästään yhteen, mistä tämä havainto on tullut. Ja Granite on sitä myöten tukenut sitä, niin että siellä pystyy hallintotoimenpiteen kautta, niin voidaan niin kuin jakaa se tieto hyvin näppärästi muihin meidän organisaatio-yksiköihin. Tämän vuoden lukemasta tosiaan tuo kolme ensimmäistä kuukautta on noin 48 kappaletta noita ilmoituksia, että ollaan siinä mielessä ihan hyvä tavoite. Meillä on 200 ilmoitusta tänään, joka ei pitäisi olla paha, vähän reilu yksi ilmoitus per työntekijä tai henkilö. Niin tavoite ei ole kova, mutta siitä on sitten taas seuraavana vuosina varaa sitten parantaa. Niin kuin sanoinkin, niin tuossa meillä haasteita on tässä työturvallisuudessa hyvin paljon. Meillä on Alcohol Technicsissä, kuten myös konsernissa, meillä on keski-ikä sellainen noin 50. Niin varsinkin meidän Technicsin puolella niin meillä on näitä vanhoja konkreita, jotka on oppinut tekemään tietyllä tavalla töitä. Ja niiden toimintatapojen muuttaminen on äärettömän hankalaa. Ei voi sanoa, että se hankalaa, se on vaan haasteellista. Ja sitä kautta nyt tietysti yritetään se, että kun meillä on tällainen näppärä tapa näitä ilmoituksia ja havaintoja raportoida, mutta myös niiden toimenpiteiden niin kuin eteenpäin vieminen on nyt huomattavasti helpompaa ja johdonmukaisempaa, mitä se on aikaisemmin ollut, niin meillä on nyt hyvä työkalu, millä voidaan myös näitä vanhoja toimintatapoja muuttaa. Haasteita meillä on myös näistä työkohdeiden riskien arvioinneissa. Meillä on hyvin laaja kirjo asiakkaita. Toimitaan elintarviketeollisuudessa, toimitaan sairaaloissa, toimitaan konepajoissa, toimitaan pienissä nyrkkipajoissa, joissa on suurin piirtein autotalli, pari henkilöä töissä ja kaikki oikeastaan siltä väliltä. Niin on haasteellinen kenttä ja näitä riskien arviokin on silleen haasteellista, mutta kaikki nämä riskien arviot, mitä tehdään, niin johtaa sitten siihen, että saadaan työohjeita ja saadaan niitä perehdytyksiä tehtyä myös niihin työkohteisiin, jotka ehkä tällä hetkellä on ollut ehkä silleen heikolla kantimilla. Ja haasteena meillä on nyt tämä, että meidän koko organisaation työkohteiden ja menetelmien tämä riskinarviointi ja koulutus pyritään järjestämään tässä vielä kevään aikana kaikille. Eli kaikki henkilöstöt koko konsernissa niin tämän koulutuksen tulee sitten saamaan. Sitten tietysti kun meillä on aika laaja organisaatio, kun me ollaan ulkomailla, niin ensisijaisesti tehdään Suomessa ennen kesää ja sitten ennen vuoden vaihdetta, niin tullut ulkomailla myös tämä samanlainen koulutussessio. Okei, sitten vähän tuossa Granite järjestelmästä, mitä on konsernissa käytössä. Tuossa on nyt ne osa-alueet, mitä meillä tällä hetkellä on käytössä, eli nämä ilmoitukset ja lomakkeet. Ja ollaan otettu käyttöön näiden turvallisuusilmoituksen tekemiseen tämä mobiililaitteet. Ollaan todettu, että se on älyttömän näppärä ja helppo. Meillä on kaikilla työntekijöillä on tietysti omat tuollaiset älypuhelimet, joilla pystyy tämän ilmoituksen tekemään. Ja ilmoituksen täyttö on ollut yllättävänkin helppoa. On saanut hyvän vastaanoton.
Meillä aika paljon myös tuolla kentällä toimii meille aliurakoitsijoita, joille on kanssa tämä sama ilmoituspohja käytössä. Eli saadaan myös niitä meidän alihankkijoilta sitten saadaan näitä ilmoituksia jatkossa näppärästi tehtyä, koska mobiililla pystyy sen ne tekemään. Turvakierrokset on tosiaan, niin kuin taisin mainitakin jo, osittain räätälöity meidän konsernin käyttöön. Nämä kierrokset tehdään pääsääntöisesti kyseisen yksikön, missä tämä kierros tehdään, niin heidän esimiehen vetämänä, ja siellä on yleensä sitten työntekijä mukana, ja sitten jos ollaan täällä asiakastiloissa, niin me otetaan myös asiakas mukaan näiden kierrosten tekemiseen. Sen verran voimme mainita siitä, että näistä turvakierroksista, että kun ollaan oltu asiakastiloissa ja ollaan otettu asiakkaat mukaan, niin erittäin moni asiakas oli tyytyväinen, että tämä on sellainen juttu, että yhteisellä työpaikalla ehdottomasti kaikki osapuolet mukana, koska kuitenkin yhteisistä asioista yhteisen asian parissa ollaan kuitenkin koko ajan tekemässä, niin on saanut hyvän vastaanoton tuo, että otettu asiakas sinne mukaan. Meillä on tuo turvakierroksia sitten tuolla Alcohol Chemicalsilla, niin on tällaisen johtoryhmän Safety Walk käytäntö otettu mukaan, joka on sellainen tiivimpi turvakierros lomake, johon on Chemicalsin johtoryhmän jäsenet sitoutuneet tekemään pari kierrosta per vuosi. Kemikaalipuolella tietysti on tietysti aineetkin sellaisia, että siellä täytyy olla tuo turvallisuus hyvin korkealla, ja nyt tämä turva Safety Walk on täällä meidän Granitessa on sellaisenaan niin otettu mukaan. Se on tosiaan räätälöity nyt sitten meidän käyttöön, tai Chemicalsin käyttöön tuollainen Safety Walk pohja. Riskin arvioissa käytetään sosiaali- ja terveysministeriön sellaista pohjaa, vakiopohjaa, joka on vaan istutettu tähän Granite-järjestelmään. Näytän sitä tuosta pienen screenshotin. Riskinarviota tosiaan on tämän vuoden puolella otettu tiukastikin käyttöön, ja sitä yritetään nyt sitten eteenpäin viedä, jotta saadaan niitä työohjeita myös sen pohjalta tehtyä ja parannettua niitä työympäristöjä sen riskien arvioinnin perusteella. Turvavartit. Meillä on tuolla osastoissa käytössä turvavartti 10-20 minuuttia noin kerran kuussa liittyen. Aiheet liittyy ihan siihen konkreettiseen työn tekemiseen. Joko ne on sellaisia, että tuli jotain turvahavaintoja, käydään ne havainnot läpi ja käydään niitä toimenpiteitä läpi. Myös sellaisia uusia ehkä asioita, mitkä sitten saattaa siellä työympäristössä liittyä, esimerkiksi turvavälineiden käyttöön, niin niitä ollaan noissa turvavarteissa sitten pyritty käymään läpi. Saanut hyvän osanoton, ja siihenkin meillä on itse asiassa nyt tuo Graniteen, niin on pohja, mihin nämä kaikki turvavartin muistiot pystytään kirjaamaan suoraan. Viimeisenä uutena meillä on ehkä tuo tapaturmailmoitus. Aikaisemmin tehtiin vakuutusyhtiön pohjalle, joka lähetettiin sieltä netin kautta sitten HR:n kautta sitten sinne vakuutusyhtiöön. Nykyisin meillä on tuo tapaturmailmoituspohja on täällä Granitessa käytössä. Eli se saadaan vakuutustodistus saadaan suoraan Granitesta tulostettua, mikä on ollut todella näppärä ja hyvä tapa hoitaa nuo vahinkoilmoituksen tekemiset. Perusnäkymä, mikä meillä tuossa Granitessa on tämän näköinen. Siellä on vähän tiedotteiden muodossa noita ohjeita, millä tavalla havaintoilmoituksia tehdään, turvakierroksia tehdään tai raportoidaan. Näkymä on varmasti kuulijakunnalle sille ehkä tuttu, että siellä on nämä tarkastelukohteen lisääminen ja sitten tämä perus- ja ylläpitonäkymä, mutta toi on se kuitenkin se, mistä lähdetään liikkeelle. Ja tuossa on meidän toi läheltä piti kautta turvahavaintoilmoituspohja, joka on haettiin sellaista, mikä on helppo ja selkeäkin täyttää, ja nyt se istuu vielä siihen mobiiliympäristöön. Se on itse asiassa yllättävän näppärä tuo mobiilipuolikin täyttää. Ja siinä on oikeastaan noin kolme tärkeintä. On sitten myös tuo avoin linkki ulkopuoliselle, eli pystyy ulkopuolisetkin meidän toimijat täyttämään sinne meidän pohjalle sitten nämä ilmoitukset. Ja tässä on näkymä siitä, mitä tulee sitten näiden ilmoitusten jatkotoimenpiteet, mitkä menee sinne esimiehelle. Eli jokainen ilmoitus kiinnitetään tiettyyn kustannuspaikkaan, ja kustannuspaikalla on meillä vastuuesimies, joka hoitaa sitten sen jatkotoimenpiteet, tekee sen arvion siitä tapahtuman tai sen riskin tai vaaran oikeastaan vakavuudesta ja todennäköisyydestä myös jäännösriskin osalta, ja siinä haetaan juurisyy jokaiselle ilmoitukselle, ja
sitten liiketoimintayksiköiden johtajat itse asiassa, ne seuraa näitä tapahtuneita ilmoituksia ja niitä toimenpiteitä, mitä niille on tehty. Ja tuossa on sitten jatko-osa siitä ilmoituspohjasta, mitä tämä esimies täyttää. Raportoinnista saadaan tämä yhteenveto näkymä näistä ilmoituksista. Siinä näkyy vähän se, että tässä on nämä kaikki konsernin yhtiöt näkyvissä. Edustaminen yhtiö tietysti näkyy edukseen tuolla, että kaikkein eniten siellä on tehty, koska meillä on niitä tilanteitakin ehkä kaikkein eniten, mutta jokaisella yhtiöllä kuitenkin tämä sama ilmoituspohja on käytössä ja raportointinäkymä on sitten tämä, ja tässä pääsee yhdellä silmäyksellä näkemään, että missä niitä on tehty ja mitkä on niiden toimenpiteiden valmiusasteet, joka on siinä mielessä tärkeää, että saadaan ne toimenpiteet hoidettua ajallaan kuntoon. No, tässä on sitten vielä niistä, että mihin ne ajoittuu ja miten niiden nämä arviointimittarit, miltä ne näyttää. Mutta käydään nämä konkreettiset oikeastaan asiat tässä läpi, niin ei mene ylitä aikaa. Turvakierrosten tarkastuslista. Meillä on tosiaan tällainen tsekkilista olemassa, kun tehdään turvakierros, valitaan se kohde, jossa on asiakastiloissa, otetaan asiakkaan edustaja mukaan, valitaan, että onko se tuotantolinja, onko se yleiset tilat, kulkuväylät. Pyritään tekemään sellainen kierros, että siihen käytetään noin tuntia aikaa. Ja jos siinä tunnissa ei kerätä tätä koko tarkastuskierroksen listaa käymään läpi, niin sitten se jaetaan tämä turvakierros seuraavaan settiin, ja seuraavalla kerralla tehdään sitten loppu. Ihan siitä syystä, että me ollaan vähän rajattu tätä aikaa, kun huomattiin, että kun tehtiin ensimmäisiä turvakierroksia, niin se saattoi mennä puoli päivää, melkein koko päivä, kun siinä sitten ehkä asiat rönsyilee, mikä siinä mielessä tietysti ihan hyvä, että se saattaa tulla hyviäkin asioita eteen, mutta haluttiin pitää tämä kuitenkin sellaisena jämptinä tapahtumana, ja tosiaan se noin tunti tähän niin on sitä aina varattu aikaa. Ja tuossa on sitten tarkastuksen tsekkilistasta vähän yksi kohta, eli arviointi. Meillä on se, että joko siinä arvio tehdään sillä kierroksen aikana, eli arvioidaan ykkösellä tai kakkosella. Ykkönen on se, että on kunnossa, tai sitten kakkonen, että sieltä löydetään poikkeama. Ja nolla on se, että siinä tarkastuskierroksen aikana sitä tiettyä aihetta ei arvioida. Tämä olisi yksi sellainen kehityskohde, mutta olisiko kehityskohteet ehkä myöhemmin sitten. Sanoin julkisestikin, niin meillä tulee tuotekehitykselle paine toteutumaan. Okei. Joo. Niin kuin sanoin, että me tätä turvakierroskin ollaan pyritty jakamaan sille, että jos ei kaikkia näitä meidän näitä aihealueita kerrallaan käydä läpi, niin ollaan huomattu, että nyt kun käydään, kuitenkin tämä koko lista pitää käydä aina läpi, niin voisi nämä sivut blokata ja hypätä aina sivun yli silloin, kun sitä ei tehdä sitä arvioa. Tämä vaan aiheuttaa sitten jos turhaa niksuttelua, kun nämä kaikki pitää arvioida, nämä kaikki kohdat. Niin. Siinä on sellainen toive. Joo, Anssi tekee seuraavaa. Tähän uusimpaan versioon tuli sellainen muutos, että voi asettaa niin, että väittämään ei ole pakko vastata. Okei. Eli voi mennä seuraavana pistämään seuraavalle sivuun niin, että ei ole vastata. Okei, joo. All right. Ja nyt tosiaan tuo kakkonen, eli jos poikkeama löytyy, niin silloin sitten tehdään se ilmoituspohja samalla tavalla kuin äsken oli sen tapahtumailmoituksen, niin samankaltainen ilmoituspohja tulee esille ja se täytetään ja toimenpiteiden ja vastuuhenkilöineen ja annetaan sinne myös sitten se määräpäivä. Ja sitten kun turvakierros on raportoitu, niin siitä saadaan sitten vähän tämä raportointipohja, tämä on tämä vakio graniten pohja, missä näkyy, että onko kuinka paljon toimenpiteitä on valmiina ja kuinka paljon on meneillään, ja sitten saadaan tietysti tuo listaus vielä niistä yksittäisistä tapahtumailmoituksista tai poikkeamista, mitä sieltä kierroksen aikana on havaittu. Työn vaaroihin ja riskeihin ollaan käytetään sosiaali- ja terveysministeriön pohjaa, vähän muokattuna, otettu sieltä ne kohdat, jotka on nyt meidän niin kuin näissä tapauksessa, meidän kohteissa yleisemmin tulee esille. Ja riskinarviointia raportoinnista esimerkinomaisesti. Tuo matriisi on meillä käytössä ja noiden matriisiin oikeastaan tämän tärkein oikeastaan tämä käyttö tällä raportoinnille on se, että me nähdään sitä, että kun tämä kierros on tehty, niin jos siellä tosiaan tulee näitä, että riski on kolmosen, nelosen tai vitosen luokkaa, niin ne toimenpiteet ne laitetaan suurennuslasin alle ja niille annetaan tiukempi valmisteluaika tai päättämisaika.
niille toimenpiteille. Eli meillä on 2 viikkoa määritelty, että jos tulee tähän kategoriaan tulee ilmoituksia, niin 2 viikon sisällä pitää toimenpiteet olla tehty valmiiksi. Kun ollaan huomattu, että helposti ne jää roikkumaan, jos ei anneta deadline, niin ne roikkuu ja nyt meillä on mahdollisuus niitä valvoa helpommin, mitä aikaisemmin, niin nyt otettu se kahden viikon sääntö sitten tuohon mukaan. No, tässä on sitten tästä yhteenverosta vielä, että nyt tämä kyseinen on ollut testiarvio ja siinä on arvioitu nimenomaan vain kemikaaliset ja biologiset vaaratekijät ja sitten nämä tapaturmat muistaakseni. Joo, tapaturmat. Eli nyt kun tehdään riskinarviointia, niin me ei välttämättä tehdä kaikkia riskinarvion kohtia, mitä tuossa äsken listassa oli esillä, vaan poimitaan sieltä, että oleelliset sillä hetkellä tärkeät, ja sitten tehdään seuraavalla kierroksella, riskinarviointikierroksella tehdään sitten loput. Turvavarteista sanon, että meillä on tänne lisätty tänne graniteen pohja, johon nämä turvavartit, eli ne lyhyet 10-20 minuutin jutut tai palaverit pidetään, niin ne nyt raportoidaan tällä hetkellä pelkästään vain tänne graniteen. Meillä oli aikaisemmin Wordia, Exceliä, Wordpadilläkin niitä oli tehty, ja sitten niitä oli jaettu tuonne meidän serverille, sinne sun tänne kansi, ja kukaan ei oikein tiennyt, mistä niitä löytyy, ja kuka on tehnyt kuinkakin paljon, niin ajateltiin, että täällä yhteen paikkaan, kun niitä laittaa kaikki työturvallisuuteen liittyvät asiat, niin löytyy helpommin, ja myös tämä turvavarttien tällainen muistiopohja. Hyvin yksinkertainen pohja, niin laitettiin tänne näin, nyt pystytään seuraamaan helpommin, että missä on tehty, mitä toimenpiteitä on kaverit havainnut ja saatu tämä raportointi myös tänne graniteen tältä osin. Okei, 32 minuuttia. Aikaa ja kysymyksiin. Joo, Tuure Ekren, joka ei päässyt paikalle, meidän yritysvastuupäällikkö konsernissa ja hänen yhteystiedot on tuossa. Hänen saa ottaa yhteyttä ja tietysti myös minun tepovälityksellä, jos tulee kysymyksiä aiheeseen. Ja jos tosiaan kysymyksiä nyt tähän presentaatioon liittyen tai meidän firman toimintaa kautta Graniten kanssa yhteistyöhön, niin mielelläni vastaan. Joo, mä voin avata pelin kysymyksille, niin katsotaan, jos muut innostuu kanssa. Niin jos miettii, yksi miksi mä halusin nimenomaan teidät, että te tuutte tänne kertoon, kun teillä on tosi laajasti nyt tämä työturvallisuus, useita moduuleita, laajasti otettu käyttöön myös tätä vähän globaalia aspektia mukana, niin jos miettii, että teillä olisi työvälineinä Word, Excel, PowerPoint, niin mitä te pystyisitte tästä nykyisestä kokonaisuudesta hallitsemaan? No siis ehkä jollain tavalla pystyisi hallitsemaan, mutta niin ei varmasti tälleen keskitysesti. Meillä tosiaan oli jo aikaisemmin, muutama vuosi takaperin, niin meillä oli tarkoitus, että hoidetaan Excelillä kaikki. Eli tehdään taulukkoja ja taulukkoiden perään, mutta ei tällaista kokonaisuutta pysty hallitsemaan, jos on useita eri järjestelmiä tai ohjelmia käytössä. Ei millään. Joo, ja teillä oli se, muistaakseni teillä oli, oliko teillä tuolla Googlen Driveissa tai jossain, se oli kuitenkin, se ei ollut minnekään ihan piilotettu verkkolevyn nurkkaan se Excel, vaan eikö siellä ollut kuitenkin tietyllä lailla pääsy vaikka näihin poikkeamaan ilmoituksiin tai muihin, että se oli kuitenkin, jos sanotaan niin kuin tämmöistä lähtötasoa selvästi korkeammalla tasolla oli teillä lähtötilannekin. Joo, meillä oli sellainen Excel-taulukko, sellainen kuin Action-logi oli käytössä, johon meidän kaikki ne ilmoitukset, mitä silloin keräsin joko Wordista tai Wordpadista tai sitten siitä yhdestä äkkisestä järjestelmästä, niin minä toin sellaisen Action-login, jossa oli jo kaikki toimenpiteet ylhäällä, niille oli annettu jo vastuuhenkilö ja myös tämä päivämäärä, että milloin toteutus täytyy olla viimeistään valmis, mutta sitten se jäi se Excel-taulukon seuranta, niin se jäi pelkästään minun vastuulle. Ja nyt tämä järjestelmä tietysti tukee sitä, että se vastuu on sitten taas niille, kenelle se vastuu kuuluu, eli linjaorganisaatiolle.